se seuraava potilas vaan tosiaan, niin kuin mä tuolla edellisellä potilaalla sanoin, että meidän lääkäri on nyt, siis silloin nyt perhekriisiä, niin se ei tosiaan pääse, niin tosiaan mä olen nyt vaan sairaanhoitaja, mun nimi on Mömmö, niin tosiaan istun nyt siis siihen, niin kyllä mä varmaan pystyn sairaanhoitajana olemaan ihan yhtä taitava työstään kuin meidän ylilääkäri, tohtori Laastari. Mutta se nyt ei ole paikalla tänään. Niin, sä voit istua siihen. Niin katsotaan sitten, että mikä siinä sun jalassa on. Just oikein vihdoin jalkaa. No niin, hyvä, katsotaan. Joo, se on tosiaan vihloa jalkaa sen tähden, että sulla on nilkka venähtänyt. Juu. Sen tähden sua vihloa jalkaa. Mutta se toipuu itsestään, mutta jos se vihloo, niin mä annan sulle tosta reseptin noihin kipulääkkeisiin. Tohtori Laastari teki niitä valmiiksi ennen niinku lomaansa.